No niin, pistää tästä eka testistriimi käyntiin. Pari turnausta menossa ja tarkoitus on avata vielä pari nopeata lisää. Täällä olemassa ollaan jo Allin satelliitissa ja tää ylempi on tää 2,5 euron bounty, jossa on rebuy add-on. Tarkoitus on tosta vielä ottaa toi puolen tunnissa alkavat yksi $10 turboreva ja sitten se hyperhillo PokerStarsilta ja kokeilla, että miten tää striimaus onnistuu nyt tällä mikrofonilla ja ohjelmistolla. Tässä samalla voi vaikka spämmätä vähän Pokerimanian chattia, kun kahden pöydän kanssa nyt ei ihan hirveätä kiirettä ole. Oho, kannattaa striimata, ei he iske Riverin Inferno. Ahas, kuuluu. No, maksetaan tää. Normaalit on tässä taas vähän vaikea, mutta nyt mä pusken, koska tässä on bountyt. Se voi maksaa hyvin huonommalla esimerkiksi pelkää vedolla. No taas täyskädellä. Hehe. No, onneksi on rebuy. Ei tollaista oikein voinut dodgeta tossa tilanteessa. Ups. Pistän tätä muistiin näitä, että taas meni pari euroa bounty. Huono vaan siitä, että nyt on, vaikka saankin ylimääräisen rebuyn kohta, niin ei ole isompi stäkki kuin... Nyt tässä on pöydän pienin stäkki, jos tää voittaa tän kerran. Riipaita kehiin. Vaikka ei saadakaan vielä ketään coveroitua.
Tässä ylempänä voisi kyllä maksaakin, mutta mä kyllä foldaan nyt. Käytän tässä kahta näyttöä, niin Lobbud ja Muuroska on toisella näytöllä, niin pystyy keskittymään näihin peleihin ja Pokerimaniaan tässä näin päänäytöllä. Mun setuppihan on sellainen, että mulla on 27-tuumainen näyttö tää näin, tää missä on korkea reso, ja sitten mulla on vieressä tässä tää 24-tuumainen, missä on normaali. Mitäs Pokerimanialla tapahtuu? Niin, täällä on vähän lisää tullut taas turnausblokkaajia. Niitä kun ei ole vielä selkeästikään tarpeeksi, koska kuka nyt jaksaisi lukea mitään muita kuin turnausblogia. Tää on kyllä aika yleistä turnauspelaa, että sunnuntai on sillä kirjaimellisesti paskaa käteen vähintään 1% ajasta. Mulla on nyt lähempänä 100. Tulee taas vitosia floppia. No, paljon sinä yleensä donkkaat? Ihan liikaa. Voisi tulla ylikin, mutta mä vaan maksajan. Antaa vielä tulla kolmannen ammuksi. No, Riveri voi kyllä osua tällaiselle, mutta toki tämä nyt maksaa. 6-4 on hyvä käsi. Eihän siinä kutsari. Ja oli itse asiassa Open Enderi kyllä turnilla, mutta veikkaan, että tässä tapauksessa olisi voinut tulla ihan ilman vetojakin. Se oli ihan hyvä voittaa toi potti, koska nyt mulla on stack, joka on tällä hetkellä isompi kuin 3 pelaajalla pöydässä. Se on kuitenkin bounty-turnauksessa tärkeää, että pystyy coveroimaan ainakin osan vihuista. Kato, tuleeko volkit. Volkit, jee! Joka ikinen kerta, kun mulla on tällaiset kallit, vaikka bounty-turnauksessa, niin aina tulee volkit. Nyt tulee toi limppaaja taas. Tää limppaa puolet ajasta ja kertaan se pelaa 24 BB. Mä tunken kaiken, koska se on foldannut tähän mennessä aina noihin shoveihin. Jos Farnas maksaa sinänsä jollain kohtuujärkevällä rangella, niin me kuitenkin päästään pelaamaan Bountysta todennäköisesti 40-45 pinnasen kanssa keskimääräisen rangeja vastaan. Ja useimmiten käy näin. OOPsta on vähän nihkeä pelata missään S9 offaria, vaikka se olisikin paras käsi preflop. Jotenkin kun ei tiedä mitään, mitä vihuilla on.
katsotaanpas ihan huvikseen, että monta eliittiblokkaajaa niin heinäkuussa on niin MTT-pelaajia. No, minä. Korpisoturi. Oikeastaan montako näistä nyt ei pelaa edes vähän MTT:tä, niin aika vähäiseksi taitaa jäädä. Ketäpä nyt oikeesti kiinnostaiskaan katsoa vaan jotain käkkyblogia niin paljon. Turnauksiin kuuluu pytyt ja niistä ihmiset tuntuu tykkäävän. Valitettavasti mun blogissa pyttyjä on tullut aika helvetin vähän. Oliko nyt 44 pyttyä kasassa? Tsekataanpas tosta noin. Mä oon niitä tänne postannut, niin mikä mahtaa olla se pytyissä se edellisin viimeisin luku? Tällä sivulla ei taida edes ollakaan yhtään pyttykuvaa, koska endgame on ollut vähän huonosti onnistunut. Täälläkään se 300 pytty oli jossain kohtaa jo tässä. 44 pytty. Tavoite oli 100, mutta se on oikeastaan aika naurettavan helppo tavoite ottaa huomioon, että mä pelaan paljon turnauksia, missä on pelaajia alle 100 tyyliin ja ne on tosi pehmeitä, niin pitäisi kyllä, jos pelaa vaikka 100 tuntia kuukaudessa keskimäärin, niin kun mä oon pelannut ekan puolen vuoden aikana, niin kyllä pitäisi vuodessa tulla näissä peleissä nyt vähintään se 200 pyttyä, sanoisin. Voi olla, että tulee vähän vähemmän sit, jos tulee kylmä kausi, kun ne nyt on tullut, että olisi tullut vaan keskimäärin vajaat 100 pyttyä, mutta tavoite voisi olla huomattavasti korkeampi. Toisaalta mä en vuoden alussa pelannut vielä niin paljon näin pieniä turnauksia, että ei sitä voinut siinä vaiheessa vielä päätellä, että mikä se on turnausten keskimääräinen koko, mihin osallistuu. Kas täällä alkaa yksi käytännön free rollikin alkaa parin minuutin päästä, niin mä otin senkin tähän mukaan vielä, että nyt näyttää sulla on 41 pelaajaa ja voittaja saa 200 euron lipun tuohon noin live-satelliittiin. Se on taas sellainen tulos tai ulos. Tosi tyhmä turnaus, koska siinä on toi 12 minuutin tasot, mutta jos mä heti alussa saa isoa stackia, niin en mä sitä kauhean kauan todennäköisesti pelaakaan. Että se on just sellainen turnaus, että nää tässä Kalle, niin survatat 100 big blindia keskelle, koska kuitenkin joku siellä maksaa jollain S3 tai Kalle 10 tai jollain vastaavalla. Mielenkiintoinen käsi. Tsekataan, mutta koska tää on bounty, niin mä pistän sen verran merkkejä, että mä voin saada se riverillä keskellä, jos mä osun. Onpas huono riveri. Uskoks toi koskaan, että mulla on S tässä? Ilman S olisi voinut mennä. Okei, sillä olikaan sen verran huono counterfeitattu ratta, että se on jopa foldata, jos olisi lyönyt, mutta enpä tiedä tuossa. Mutta jos turnilla olisi osunut tohon noin väri tai toi suora, niin tolta kelleiltä olisi voinut kyllä ihan hyvin saada sen bountin verran, koska mä olisin survassut siihen todennäköisesti aika isosti. Tässä muuten mennään Ooli. Käsi ihan roskaa, mutta jos se koola, niin päästään 40 pinnasella ehkä, niin vetään bountista, ja koska se ei yleensä koolaan, niin tää on tosiaan tää käytännön free roll. Mä en kyllä ymmärrä, että miksi ne tekee tällaisia free rolleja, missä on 12 minuutin tasot. Ei yhtään mitään järkeä. 150 big blindia syvänä, tosi kiva pelata. No, 1 sentin maksu, niin ehkä se on ihan hyvä sijoitus, vaikka vetäisi joka käden Oolin. Tekis mieli vetää tässäkin Oolin, mutta ehkä mä vielä maltan mieleni.
hiljasta chatissa, vaikka täällä nyt 7 käyttäjää onkin ollut tunnin aikana. Täällä tuosta Vinamaxista puhutaan, niin mä en tosiaan tiedä itse, että mikä se tarkkaan tällä hetkellä se tilanne on. Täällä on ainakin toi Markus Y on muistaakseni laittanut foorumilla jossain vaiheessa, en ole ihan varma, että oliko Markus Y niin, että sinne ei saa tehtyä tilejä. Mä tiedän, että sinne ranskalaiset ainakin on irtisanonut kaikki affisopimukset niin noiden ei-ranskalaisten toimijoiden kanssa, joten oli vahvat perusteet kyllä olettaa, että se olisi, että sinne ei pääse sisään rekkaan, mutta kun mä oon rekannut jo aiemmin, niin mä en tiedä sitten, että pitääkö tämä paikkansa. Aina sitä voi kokeilla, että pääseekö sinne rekkaan. Tai sitten vaikka muuttaa Ranskaa, jos ei pääse. Tässä kauan. Mä et soven tässä enemmän kuin minitä. Mä en oikein tykkää tuosta yli 5 Big Blindin shoveista yleensä, mutta toisaalta ne helpottaa elämää. Ja tässä tapauksessa käytännössä oli vaan Small Blind ja Cutoff oli sellaisia, joille sitten oli mitään merkitystä. Ja satelliitissa voi olla ihan hyvä vähän koittaa dodgetakki flippejä. 10 pari. No, minitään se sitten. Se on vaan ikävä, jos tää koolaa ja tulee ylikortteja floppia, niin kuin yleensä tulee. Tässä on 10 paikkaa muistaakseni. Täällä on vähän tällaista. Pienet säkit. Käydään koittamassa bounty. Blinditkin kelpaa kyllä tässä tapauksessa ihan hyvin. Kiitos niistäkin. Tässä alkaa olla blindit sen verran isot, että niitä bountyja pitäisi alkaa napsuakin. Jos päästään flippailemaan ja voitetaan niitä. 39 pelaajaa tässä satelliitissa, jäljellä 10 paikkaa. Voit ottaa tähänkin. Part of Pokerin softaasti ihan hirveä, mutta tällä nykyisellä koneella niin se pyörii kyllä ihan jouhevasti. Kohta launchaa vielä toi omppukasi eli omppuhillo hyperversion. Tämä striimi vähän kosahtelee aina kun tulee jotain päivityksiä, kun en ole yhtään varma, että kuinka laadukasta tästä tulee, mutta kokeillaan, että miten tämä nyt toimii. Ja 2-3 minsan päästä pitäisi rekata vielä yhteen turnaukseen. Sitten nämä kaikki turnaukset on sen verran nopeita, paitsi tämä yksi tyhmä free roll, jonka mä kyllä suuttaan kohta menemään. Niin. Että tämän setin pitäisi olla ohitte tossa. Se 10 rebuy voi kestää sen verran, että se menee tonne 11:30 ylitte, mutta kaikki muut pitäisi olla siihen mennessä ohitte. Jos 10 rebuy sinne asti menee, niin siinä vaiheessa ainakin ollaan rahoilla. Eli tästä videosta nyt ei pitäisi tulla sellaista yli paljon yli tunnin settiä. Toivotaan, että menee kuitenkin kaikki päätyyn, niin saadaan vähän länskyjä takaisin. Käytän vanhaa nokialaista tähän näin, tai ei tämä nyt kovin vanha on, niin huomioittamaan mulle, että koska aika rekata later game. En ole keksinyt mitään parempaakaan käyttötapaa. Pienet säkit, no, tällähän tuupataan. Ei täällä päästi Oolin käsi. Jee. Ette usko millä kaikilla tätä voi tulla kooleen. No, tää tuli kaunis setuppi. No, huono floppi, koska 2 auttista vedetään. Täyskäsi näkyy tossa, mutta se on vähän väärä täyskäsi. Tuollaisia setuppeja on vähän ikävä saada tässäkin vaiheessa, mutta koska nyt mä en enää coveroi taas kun tämän vihun ja tämän vihun, jos se ottaa vain 1 rebuyn. No eihän se ottanut perkele. Tässä taisi olla toi noin 45 minuutin rebuy aika. Sitten sen tänne sivuun. Tässä mä kyllä otan
En koskaan käytännössä. 10. Normaalisti mä soveisin tässä, mutta tuo on avannut sen verran tiukasta, mä toin enemmän kopin. Foldatahan tällä ei koskaan voi satelliitissa tässä tilanteessa. Open enderi. Vedot on vähän huono. Perkelee free roll. Vähän huono osuma. Mulla on silti toi apuveto tossa noin, että tää saattaa kopata tosi laittisti, koska... No. Oi helvetti. Tunkki kävi taas. Aina isompi veto, joka asuu molemmille. Se ottaa tupla riipaina. No. Tupla riipain on siitä hyvä tossa, että se pääsee nopeammin coveroimaan muita. Vaikka tässä tilanteessa mä en coveroiksi kuin tämä, jonka mä coveroin joka tapauksessa. Lähdetään katsomaan, että saisiko ilmaisen riipain. Eli voittaisin tämän potin. Käsihän on roskaa, mutta ei tälläkään nyt kovinkaan vahva rangi ole. Ja siinä on edelleenkin se toi noin bonuksena, että voi voittaa tuon bountin. Bounty tossa on tosiaan puolet tosta binistä, eli naurettavat euro 25 senttiä. Voi olla isompikin, jos joku ottaa tupla rebuy. Mä itse asiassa tiedä, että miten se käy, että jos joku ottaa Kalle 4-4, hitto mä en vihaan käsiä, missä on ei oo low-vetoa. Mitäs paljon tässä olikaan pelaajia jäljellä? Tää on tosi paskamaista pelata 3 hengen kesken tässä tilanteessa, kun mulla on pieni stäkki ja vielä bounty. Täällä lyödään, koska tuohon floppiin vihu ei yleensä osu. Ongelma on siinä, että jos sillä on veto, niin se on aika usein S-värin veto ja meillä on Kalle-värin veto. Mutta sillä on aika harvoin mitään reaalia tähän, joten toi meidän Kalle-pari saattaa hyvin pelata, joten mennään Oulin. S-värin veto niin kuin arvelinkin. No, voitettiin. Kalle-pari tässä tosiaan aika usein pelaa, koska tuollaiseen jätkäkymppi floppiin, niin aika harvoin siihen mikään järkevä buttonilta osuu. Tässä tapauksessa me oltiin 47 pinnanen, eli me oltiin hieman takana, mutta käytännössä flopilla niin ei... No, vähän nihkehän se tilanne on sinänsä OOP:stä pelata yleensäkin omppuhillossa. Kädellä, joka on... Ei ole nutsiveto, eikä ole kyllä nutsireaaliakaan nähnyt. Varsinkin, että saa vähän actionia, mutta yleensä oddsit riittää siihen, että pitää mennä ineen. Se on tyhmät oddsit saa. Täällä limpannut. Se on foldannut aiemmin limppiinsä. Jos se nyt maksaa, niin me päästään taas pelaamaan bountysta. En usko, että maksaa, mutta... Se haluaa, että se maksaa, mutta... No on hyvä, saatiin vähän merkkejä. No. Eihän tällä nyt toki voi... maksaa, kun ollaan satelliitissa. 10 paikkaa tuossa satelliitissa. Seiska 5 suittari. Mietin sovea, mutta en kyllä nyt tuohon mene. Sen verran löysä toi big blind. Bountyssa monet vihut tuppaa koolaamaan vähän liiankin. AK43, hyvä käsi sinänsä. Siinä on S-värin veto. Nihkeä tässä on sinänsä, että joutuu usein pelaamaan OP, mutta... No, tää floppi ei oo kyllä mikään suuri suosikki. Huono veto. Ei mitään reaalia. Second nut slow veto, joka yleensä on aika raato, jos kakkosta ei tuu pöytään. Edelleenkin second nut slow veto. Kakkosella saisi tietysti suora. En oikein näe syytä, että miksi tuohon löisi. Muuta kuin se, että... Ai niin, on mulla...
Missasin kyllä, että mulla oli pataverin veto tuosta turnattu, mutta... Tää on kyllä ihan hirveetä, koska mulla ei oo käytännössä nyt... No on low, mutta mikä tahansa melkein low, joka ei oo 8 korkea voittaa mut nyt. Ja... No saatiin se. Vähän vähemmän kuin mitä oli. Tässä. Sove. Niin mä tuon sen 10 euron tuon rebuyn. $10 rebuyn. No ei mene niin pitkään sitten tää sessio varmaan ainakaan. Koska mulla onkin tää typerä free rolli tossa, enkä mä kyllä reiskin menemään siinä vaiheessa, kun ne kaikki muut on ohittaa. Ja viimeistään siinä vaiheessa. Voi olla jo aiemminkin. En tykkää näistä käsistä, mutta jos me päästään pelaamaan positiosta, niin kyllähän tää nyt on ihan ok. Floppi on vähän roskaisaa. Kysymys on tietysti, että osuuko se kenellekään muullekaan. No. Ehkä mä yritän olla pelaa isosta potista. Täällä on ihan mielenkiintoinen vaihtoehto taas. Tuo toinen ei ole kyllä limpfoldannut hirveästi. No, 50-50. Free rolli menee siinä. Runkataan tohon nyt. Siellä on niin monta ylikorttia mun seiskaani, että haluan nähdä. Pitää katsoa ensin, että miten paljon tää on maksanut. Se ei kyllä ihan hirveästi vaikuta, mulla on kuitenkin heikko low ja S-pari. Mä kyllä tiedän, onko mulla mitään syytä lyödä tohon enää toista ammusta. Split potti niinku vähän arvelinkin. Bountyä tarjolla. 3-2 offeri kyllä vihuilla aina voittaa. Näköhän paljon tää maksaa, jos mä nyt tästä tuuppasen. Me tarvitaan käytännössä 40 pinnaa, jota tässä nyt mennään. Oltiin vähän edellä, mutta eipä olla enää. Ketään ei yllätä. Liitissä saatiin sovekäsi. Ja voit todeta, että on hyvä peli molemmilta ja oltiin flipissä niin kuin aika usein tuossa pomppuhillossa ollaan. Aika harva käsi viime kädessä siinä on, saa alle 40 pinnan odsit oikeastaan yhtään mitään vastaan, jos ei ole kyseessä SS 2X. Ja SS 2Xääkin vastaan aika monet kädet saa kyllä yllättävän hyvät oddsit. No, SS se suittelu. Tälläkin mennään. Ei jos kyllä pitää ottaa tätä typerää free rollia. Haluan sitä eroa. Free rollit on kivoja niin kauan kun ne on turboja, niissä on hyvä valua. Tässä on vaan hyvä valua, eikä ole turbo, ei ole hyvä siis. Kuten todettua, ammutaan sitä nyt vähän menee. 19/30. Rahasijoja on 5. Eli aika helvetin kaukana. Tässä tulee olemaan tosi typerästi lopussa, mutta se, että onko se huono vai hyvä mulla on vähän sillain ärsyttävä käsi. Hyvät osumat. Siinä on
miljoona vetoa, että mä tästä hirveän usein pääsen. Siis varmaan paras. Toi maksaa aika langeasti kuitenkin. Tuupata koko roska nytten, koska se on flippi kuitenkin melkein mitä tahansa vetoa vastaan. Jos se... Hyvä veto. Rattaiden veto. Kato. Se on splittas, ketä yllättyy. Mä yllätyin kyllä siitä, että se vaan splittas eikä tullut ohitte. On 130 pinnaa flopilta. Roskaa. Tää on tuo yksi käsi, mitä mä vihaan tosi paljon. Sillä Kalle-pari. Ja tää koolaa melkein kaikella. Mä soveen sen, koska mä en halua pelata sitä OP-stä sinänsä flopin jälkeen. Ja kyllä se nyt sen koolirangeen vastaan olisi vähintään se 50 pinnaa. Tässä on niin tyhmän kokoiset nämä anteet aika nopeasti, että joutuu flippailemaan melkein kaikella. Mutta koska tossa aika harva tajuaa sitä, niin noin blindit mitä saadaan, niin aika usein riittää siihen, että päästään hyviin asemiin, vaikka ei voitettaisikaan niin paljon kuin pitäisi. Täällä Wild Westissä pitäisi alkaa jotain kohta tapahtua. Pöytäkin on vähän huono taas, koska ainoa pienempi pinkka on tämä, eikä sekään nyt ole kovin paljon pienempi. Mulla ei siihen positiota. Vaikka tässä vaiheessa noin ei olekaan niin isoa merkitystä enää noilla poundeilla. Turnauksen price pool on yli 400 kuitenkin ja osa siitä on lisättyä, niin käytännössä chippien merkitys on anteen kasvaessa niin huomattavasti isompi. No varmaan sais oddsin, mutta koska tää on satelliitti, niin emme mene. Jahas. Vois soveta, mutta se tuleeko sitä... maksetaan. Roskaisa floppi. No, täällä päästiin flippaamaan ja paskasti kävi, kuten yleensä. Käytännössä ton voitolla oltaisiin oltu kyllä tosi lähellä jo taas 200 turnausta. Mä oon varmaan 100 kertaa... Otetaan bluffilla. Mä oon varmaan nyt viimeisen kuukauden aikana, en tiedä monta kertaa, mutta ihan helvetin monta kertaa. Mä oon tässä vetänyt joku 12-13 sijaan 10 paikkaa ihan järjettömän huonoilla tuureilla. Nyt ei oltu vielä niin lähellä sentään, niin ei harmita niin paljon. Ja toki tälläkin stankillä, joka on 2,5 big blind, eli kun 2 flippiä, niin meillä on sama stack, mikä meillä oli ennen. Hävittyä biittikättä. Ei tämäkään hyvä käsi on, mutta se on joskus ottanut jopa foldaavan se. Ja Kalle 766, niin ei se ole kovin huono toisin kuin joku Kalle 998, koska se on kuitenkin jonkinlainen low-veto. Tässä voisi foldata, mutta mä soveen tämänkin, koska 4 low-kortin kädet harvemmin saa alle 40 pinnaa. Nyt tietysti kävi vähän kylmät. Kylmät kävi ja paisti voitti. Sillä oli siis oikeasti aika hyvä käsi. Tupla suittella vässä 2. Tuo voisi foldata. Ahalla päästään taas nyt flippaamaan huonoissa tai flipissä. Aika random floppi. Vaan tsekkaa. Vois ihan huoletta kontroidakin. Kato riveriltä. Johonkin sen piti osua, niin osuin sitten itse.
10 osu. Joku Interpoli tässä haki sana valueta, mutta minä en, koska ei ne nyt jollain nelosparillakaan todennäköisesti sitä tuu antamaan. Sen sijaan sieltä aina saattaa löytyä joku huonosti slovattu jätkäpari, joka on sitten, että oi, Kalle tuli floppiin, en voi tässä enää lyödä, kuitenkin tuon piitti. Nyt on se toiset tuplat mahku saada. Sillä ei vielä satas paikkaa, mutta päästään yli sen stackin, mikä oli ennen kuin flipattiin. No, ei päästy flippaan, mutta ei blindikkaan huono toissa otas vaikka toiset perään. Nokka nelonen ei ihan siihen riitä. Natiseva tuoli. Pitäis ostaa uusi. Mitäs paistimainilla? Voisi pistää äänimerkit taas päälle, kun mä otin ne tässä alussa. Että pois. Ettei ne koko ajan piippaa. Ei täällä varmaan niin paljon ole kuitenkaan keskustelua, enkä muuten huomaa viestiä, jos sieltä jotain tulee. Niin milloin julkaisen videon? Jos tässä nyt ei mitään hirveätä tapahdu ja mä oon vielä jotenkin järjissä, niin vielä tässä näin setin lopussa, mikä on tietysti hyvin epätodennäköistä, koska biittiä tulee koko ajan, niin ajattelin, että tumppaan tämän saman tien tonne noin YouTubeen, ja jos sen saa sieltä heti, niin mä pistän sen sitten blogiin. Vaikka ei tässä nyt ihan hirveästi katsomisen arvoista ole. Täällä on vähän suolainen paikka. Ei se ole kovin agro, mutta tässä on järkivättävät pottikertomat sinänsä. Mulla on sen verran short. Ei ole enää kyllä stackia, mihin ihmiset foldais, mutta positiosta mä maksan. Open enderi. Tää on vielä paskempi maisempi, jos toi nyt tuuppaa. Jos se tuuppaa, niin sit mä tuuppaan. Se on aika usein näissä, mutta aika usein siellä on jotain muuta ja mä saan. Täällä kävi vähän ikävät ilmeisesti, joo. Ei kovin iso potti, mutta jos niitäkin voinut sen pienen bonusin ottaa. Ja katon tuosta noin, niin on se kuitenkin. Oli se puolet averagasta toikin pieni flippi. Täällä ollaan vielä elossa. Monet sinänsä ihmettelee, että miten voi koolata oikeastaan millä tahansa kahdella kortilla BB:ltä, että vaikka mä sitä enää nykyään hirveästi teekään, niin pottikertomien, jatkettujen pottikertomien mukaisesti, niin useita pelaajia vastaan pystyy kyllä ihan huoletta koolaamaan big blindilta, vaikka ne löisi mistä positiosta. Ne yksinkertaisesti kuitenkaan pelaa flopin jälkeen niin hyvin, että ne pääsisi sinänsä puskemaan mun parempia pakkaa. Jos aina välillä pääsee, niin pääsee ryöväämään potin roskalla, niin kun näkee, että ne on heikkoja. Täällä nyt on tällainen perusvarastuspotti. Tää ei ole hirveästi mitään tehnyt tää vihu, niin en oleta, että small blindilta olisi voinut tulla kooli, mutta en pidä kovin todennäköiseltä. Nyt hetken tauko. Täällä on 2 pelaajaa jäljellä. Sieltä voisi vielä saada päivän sinänsä. Päivän viinat maksettua ja vinit katettua. Tossa ei mitään.
Kohta jatkuvat nämä taas. Tää on vähän ärsyttävää mikrogamingilla, kun niillä noi tauot loppuu heti tasalta aina, että huolimatta siitä, että kauanko kestänyt siinä tai tässä pöydässä. Tää free roll ei vieläkään ei ole kukaan päässyt koppaamaan. Tietysti 1 sentinkin sisäosto verrattuna tavalliseen free rolliin tekee jo huomattavan eron yleensä fieldin määrässä ja tasossa. Koska yleensä free rollit on täynnä jotain venäläisiä, jotka ei koskaan tilille tallettanut senttiäkään. Jahas. Tässä on ihan 2 vaihtoehtoa. Tää donkkaa aika paljon noin. Koolataan, kun se ei pysty tohon kurikantulojen päälle. Kato setti. Sekataan alla. Siellä on autotsekki alla. Ja se tarkoittaa roskaa, kun nämä ihmiset autotsekkaa. Ne ei tajua sinänsä sitä, että ne käytännössä liikkaa ihan täysin sen kanssa. Ja katoo. Eipä siltikään saatu bountia. Tää taitaa olla se sama vihu, joka jo aiemmin tuplas musta. Eipä sinänsä, se oli kuitenkin selkeästi edellä prefloppiin, mutta... Tässäkin on vähän bountia tarjolla. Katsoo open enderi. Voi olla kyllä vähän nihkeä käsi. Mä en näe syytä, että miksi mä petsasin tässä. Nyt voisin kyllä itse asiassa harkita petsausta. Ja mä vaan koolaan. Tässä on kuitenkin se, että kuitenkaan pääpulista mä en mitään voita, jos mä tässä johonkin osu. Ja toi sidepotti on vielä aika pieni. No, aina ei voi osua. Ei oikeastaan koskaan, ellei vihutus ole paremmin. Onneksi olkoon. Hieno eristys. Aivan loistava. Kuten näköinen, ei tässä hirveästi kyllä vihujen taso päätä huimaa. Mikä tuolla toisella ei ole? Ai niin joo, se eristettiin tietysti. Todennäköisesti ei mitään kovin hyvää. Tosi ikävästi vaan mennyt tää turnaus siinä, että puolet stakista on käytännössä sulannut erilaisia flippejä. No se yksi oli takaa, mutta alipari vastaan keskipari, mutta 2 minuutin päästä alkaa jo tollanen kiva pieni 750 500 taso, että kohta päästään flippaamaan jo tapauksessa uudestaan. Täällä mä en ole muuten huomannut. Tässä vaiheessa on satelliitteja, niin tässä on yksi taktiikka, joka on ylitse muiden ja sitä kutsutaan stallaamiseksi. Jos joku väittää, että satelliitissa ei kannata stallata, niin se on idiootti. Ihan näin rehellisesti. Koska tässä on vain 10 paikkaa, niin tää tulee päättymään kuitenkin, kun nämä 2 poutaa on vielä käynnissä. Ihan tällainen yksinkertainen strategiavinkki. Ulkona on selkeästi bileet käynnissä tällä keskiviikkona, mutta sehän ei ketään yllätä, kun vieressä on kuitenkin tää Helsingin oma pieni Reeperbaani, eli Vaasankatu. Ja ei tosta nyt hirveän pitkä matka ikuisen vapun auki ollekaan. Source-parihan on selkeä Oolin. Eihän mulla ole kuin 80 big blindia jäljellä tässä free rollissa. Enteilevästi ollaan 11 sijalla tässä.
Täällä nousee seuraavaan käteen tasot, eli meillä jää 6 big blindia. No, ei tällä kyllä voi lähteä tuplia metsästä. Eikä tällä, mutta tietysti tälläkin roskalla niin small blindit soveis, mutta että olisi tuplabountia tarjolla varmaan, mutta ei kyllä tällä kädellä. Kuten näkyy, niin molemmat turnaukset alkaa olla aika ohuissa. Mutta tää alkaa olla aika lopussakin. Sieltä käytännössä, jos tänne menisi tuplaukseksi, niin yksillä tuplilla oltaisiin aika varmasti top 10issä, mutta tietysti tavoite on, että ei jouduta tuplaa kertaakaan, vaan viedä pelkkiä blindeja, mutta sekin voi kohta käydä haastavaksi. Toisaalta niin se käy muillakin. Siellä pienempistäkin voitte flippiin toisessa pöydässä. Kyllä vähän roskaisaa kättä. Tätä vaan tulee vähän liiankin usein näissä tilanteissa. Jokut sanoo sillä lailla, että tässä tilanteessahan 10-2 offeri, kyllä se menee ihanasti Allin. Nekin on vaan sillä tyhmiä ihmisiä. Ne ovat vain yksinkertaisesti väärässä. Kyllä vähän ikävästi koppaa. Aika useinkin turnaukset tulee kyllä sellaisia tilanteita, että joutuu pakostikin valumaan tosi pieneksi. Eikä kyse ei ole satelliitista. Kuten tässä tilanteessa, ei tällä 94 offerilla. Jos olisi ollut vaikka 92 suittari, niin olisi mennyt suoraan. Jos olisi ollut vaikka 96 suittari, olisi varmaan silläkin mennyt. 94 offeri on vähän liian huono. Big Blind joutuu kyllä sitä maksaa melkein melkoisen laajasti. Täällä on taas Kalle-pari Big Blindilla. Saadaanko volkit vai tulee joku vihu ohi vai onko sillä naulut? Nämä 3 vaihtoehtoa normaalisti tässä vaiheessa turnausta. No täällä ollaan vähän paskassa jamassa nyt. 6 offeri. Mä pystyn tosta 20 pinnaa varmaan olisi aika lähellä. Kuitenkin ton paisti rangea. No, täällä päästiin. Mitä ihmettä, rivereitä ei ohittu nyt. No, kyllä vielä ehtii. Nyt siellä ollaan tosiaan aika lähellä, mutta mikään ei tuossa turnauksessa ole varmaa ennen kuin 200 turnausta ollaan tilillä. Mä täältä kaivan tuolta sivumuistista, niin suosikeista kaivan tätä laskuria, millä meillä on sitten nämä laskut. Pro Poker Toolsilla mä itse näitä yleensä teen. 34 pinnaa, jos on 20 pinnaa. 20 pinnaakin voi olla liikaa, mutta tässä on pelkkään sidebottia, tätä vastaan nyt ollaan aika flipissä. Mä maksan. Ihan hyvissä, mutta eipä auta. Paskanova käy taas kylässä. Kuitenkin jossain vaiheessa joutunut ottaa huonon flipin todennäköisesti. Ja tossa vaiheessa niin mä olisin kuitenkin vielä päässyt averageen about, jos mä olisin voittanut. Mutta aina ei voi voittaa. Eikä edes yleensä kovin tarpeeksi usein muutenkaan. Vähän pelkää oikeesti sitä, että toi free rolli jää tohon roikkumaan, mutta oikeesti jos mä tässä 200 turnausta alasaan, niin sit mä alan kyllä heittää kaikilla Sillä ineen Allineen ja sitten lopetan siinä vaiheessa, jos mulla on puolet merkeistä tai enemmän. Sittenkin se on varmaan plus EV-turnaus mulle. 1 sentin turnaus, missä on 40 pelaajaa, missä on 200 €. Ykköspalkinto. Live-satelliittilippu ja live-turnauspaketteja saa kyllä tosi helpolla. Mä eilenkin pelasin sitä yhtä 80 € turnausta, mihin mä olin lipun voittanut jostain vanhasta promoturnauksen kautta. Ja se oli menossa vanhaksi, niin se oli 1 paikka ylimääräistä. Ja kuten blogin käsistä, mitä mä sinne muutaman postasin näkee, niin ne oli
luovia noi vihut, vois sanoa siinä turnauksessa. Ei siellä oikeesti ollut varmaan yhtään hyvää vihua. Muutama sellainen, johon on joskus aiemmin törmännyt oli, mutta yhden mä katsoin ainakin tuosta noin Sarskopesta, niin sekin oli häviävä. Yleensä mä en Sarskopesta mitään katso, mutta mulle tuli vaan mieleen, että mä oon joskus aiemminkin nähnyt, että katsotaan, että millainen pelaaja se on. Täällä on 16. Tää on täällä tää olennaisempi pöytä kuin tää free roll. Missä pelaaja? Mä oon tällaistakin tilanteesta vielä aika usein hävinnyt, koska yhden kerran kävi niin, että mä oikeesti yli 10 flippiä, missä yksikään vihu ei punut 3 jäljellä. Ja pelaani tehtiin nousta tästä johonkin 600 000 tasolle ainakin, just suunnilleen tästä tilanteesta. Ja sit ekan kerran sain S10 suittarin tilanteessa, missä oli vähän, en ole varma, että kuinka paljon Big Blindi foldaa. Ja se sitten maksoi jollain 75 offarilla ja veti tietysti ohitte ja sitten seuraavassa flipissä putosin. Niin se nyt on sellaista tavallista runia näissä turneissa ollut ikävä kyllä viimeiset pari kuukautta. Joka tapauksessa tässä kannattaa huomattavasti tallata, koska täältä toista pöydästä bustaa pelaajia yleensä silloin nopeammin. Kuinka monta kertaa mä ehdin on täällä sovennujen kanssa yhtään koolia? Onko täällä tapahtunut mitään? Ei. Pokeremani ihan kuollut. Yhtä kuolla kuin Irkki. Paitsi että Irkissä on enemmän ihmisiä. Näpäs tääkin vähän isommaksi. S. Sovetaan taas. Jee, nyt tuli kooli. Nyt mä veikkaan, että mä oon jopa takana. Mä oon sen verran pitkään foldannut. No, en mä tiedä. Loputtomasti rangessa ollut takana varmaan, mutta... Jee, hyvä vihu. Teit oikein koolin. 8 pari. Täällä ihan hirveitä calling stationita pöydässä, kun mä katson noita statseja, niin mä nyt soveen sillä, koska tämän vihun ei pitäisi koolata oikeastaan millään. Jahas. Taisi käydä. Käykö Sontanovat? En edes tiedä, oliko toi saakka hyvä kooli tässä tilanteessa tuolta vihulta. Koska mun range on sinänsä, toi 8 pari oli se rangen alapää. No, sillä oli vähän yli 5 big blindia, mutta ei tässä nyt ihan hirveästi enempää on noilla monella muullakaan pikkustekillä. Ja 5 BBn stäkillä voisi olla ihan hyvin saada foldit multa ja tuolta ja tuoltakin. Ja oikeastaan kenät tos. No. Oon mä pahempiakin, huonompiakin kooleja tässä nähnyt, että ei se nyt mitään. Eikä se välttämättä edes ole suuri virhe, eikä. Ottaa huomioon, että siinä on myöskin blindit noin mukana, niin se aika pitkälle varmistaisi voitolla sen paikkansa. Aika 50-50 sanoisi itse asiassa. Tota mä toki nyt voi koolata, enkä haluakaan. Kasipari UTG:stä itsellä on sillä vähän, että jos tässä pöydässä olisi ollut muutama sellainen pelaaja, jolla on yhtään toi taipumusta selkeästi noiden statsien perusteella, niin olla calling station, niin mä en ole sitä kyllä puskenut, koska tässä vaiheessa ei halua ottaa flippiä. Se tietysti S-tä kallet voi herätä, mutta sitä nyt ei tässä ihan loputtomasti pidä kuitenkaan pelata, ettei kuole ihan blind. Tässä oli kuitenkin 400 jäljellä vielä siinä vaiheessa.
Ja mulla oli vain 10 BB. Vaikka mä olinkin nimellisesti jossain siellä 5, niin se aika nopeasti huononee siellä 11. Tämä on vähän ikävää vaan tässä omassa pedossa tavallaan, kun on 6 pelaajaa ja toisessa 7, mutta jostain niitä on pakko pustata. Tää on selkeästi nyt pienin tää alle 3 pp:n pinkka, mutta loppujen lopuksi tässä tilanteessa aika paljon on sellaisia stäkkejä, että ei ole ihan selvää, että kuka nyt olisi nopeasti muuten putoamassa. Tää nyt on, joutuu ottaa kohta flipin, mutta muut on sillä lailla vähän epäselvässä. Mä täälläkin vaikka siellä on 5 pp:tä, niin sekin voi periaatteessa melkein vielä rundin selviää hyvin hengissä, ja kun sillä välin koittaa saada jotain hyvää kättä, millä tuplata tai ainakin saa blindit. Tää nyt vähän aktivoitu. Satelliitissa on oikein, että tämänkään peli ei välttämättä ole hirveän huono, jos vaikka kohtuullisen laajalla rangalla tää tässä näin, joka nyt on 3 kertaa tiputkeen blindit, koska nämä vihut on just sellaisia pääasiassa, että nämä ei ihan hirveästi hempuloi kuitenkaan näiden koolien kanssa. Suljenpa tässä näitä muita softia, mitä niitä turhaan pitää tässä päällä. Kalle Atka Suittari. Ehkäpä ei kuitenkaan. Ja ikävästi blindit nousee omalle kohdalle, mutta ei sillä tässä kohtaa niin hirveästi merkitys, kun ne nousee noin vähän. On 1000 big blind. Jos mä nyt sekatottu varmisteta, mitäs tuli tuosta. Sitä bountista mä en varmaan sano kuin 1 bountin, niin mä tarkistan nyt sen, että oliko se nyt euro vai 2 käytännössä. Sitä ei näe suoraan sieltä muuten kuin lobbyn kautta. Se äsken tietysti kattoo. Mitä sitten huomaa? Katsotaanpas. Joo, euro 25 senttiä, huima bounty. Olkit käy oikein hyvin. Tässäkin kannattaa huomata, kuinka pahasti pahan virheen nämä vihut tekee siinä, kun ne pelaa näin nopeasti. Jotenkin näiden 3 pelaajan pitäisi niin paljon stallata, kun ne pystyy, mutta eihän ne sitä tajua. Nyt mulla on se mielenkiintoinen spotti tässä näin maksaa ja koittaa eliminoida yhtä, mutta sitä mä en todennäköisesti ole kuitenkaan tässä taisa tehdä, koska mä jättäisin sinne merkkejä, joiden arvo on enemmän kuitenkin kuin noiden voitettavia niin selkeästi, että
Vaikka sen saisikin yhden ehkä mustattua, niin ei ole sen arvosta. Tämän pankkia sen siellä voi käyttää, että saadaan vähän näillä tulta perseen alle. Maksaako Big Blind ihan mielenkiintoinen kysymys. Siinä mielessä hyvä paikka puskee, että vaikka tällä on vaan vähän yli 2 Big Blindia, niin tää on vähän nihkeen maksaakaan. Maksoi yhden kalleen jätkällä. En tiedä, en usko, että olisi välttämättä maksanut millään jollain vaikka 6-5. Nyt meillä on näissä Bubble. Partypokerin hienokseen kuuluu se, että sä et koskaan tiedä, että onko näillä hand for handi käytössä. Nyt ei tätä olla. En ole ihan 100 varma. Saattaa olla, että se alkaa tämän käden jälkeen, mutta kohtaan se nähdään. Ei ole hand for handia käytössä. Olisiko hyvä aika vähän niinku stallata? Tää softa on siis ihan hirveän paska, mutta sitä voi jotenkin sietää, jos sinänsä kone kestää pyörittää, että on hyvin. Mutta vähän ikävä, kun omassa pöydässä 5 pelaajaa, toisessa 6, mutta se ei ole niin kriittinen. Hyvä aika stallata ja antaa muiden pelaajien tuo toisessa pöydässä niin löytää sopiva setuppi keskenään. Voi myöskin tässä tietysti tulla setuppi, mutta tämä nyt ei pitäisi juuri millään maksaa. Tietenkään se ei estä sitä, että vaikka sen ei pitäisi juuri millään maksaa, etteikö se maksaisi. Tällä voisi sovea. Mutta musta se on tässä tilanteessa vähän turha riski tavallaan. Stallataan vaan maksit ja foldataan. Ja toivotaan, että nää nyt jossain vaiheessa bustaa keskenään. Tässä näkyy selkeästi huono pelaaja tää God loves me. No parempi Jumalan onkin rakasta, jos on noin paska pelaaja, koska muuten se on aika törkeästi häviävä pelaaja. Aivan hirveetä tossa vetää toi insta foldi, etenkin tollasella pinkalla. Ellei sen tarkoitus olla dorkita vähän isompaa small blindia, mutta huono selitys. Häviää ihan järkyttävästi valuita tollasella paskapelillä. Sehän ei ole mitään uutta. Sen takia pokeri on niin hauskaa, koska vihut tekee huonoja muuveja. Häviävät rahaa. Ikävä kyllä nämä häviävät rahaa, niin yleensä ne vetää ohitte jossain vaiheessa musta. Ja toisessa pöydässä olisi raatoa tiedossa. No niin, hyvä. 200 turnausta ala. Jee. Eiköhän tällä nyt nämä illan juomat maksa. Eli sellainen päivä tänään. Jee, 200 turnausta alaa. Täällä siis saa turnausta aloina partilla, jos on jo valmiiksi toi lippu. Mutta ennen pitää olla valmis lippu. Siitä turnausta pitää unreikata. Ainakin yhden kerran mä oon sillä, että mä oon unreikannut turnauksesta, se on hyväksynyt unreikkauksen. Sitten mä oon ollut vielä rekattuna sen turnaukseen silloin, kun se turnaus on alkanut. Sitten se on alkanut se turnaus ja sitten loppujen lopuksi piti pelata se turnaus. Olikohan tää se turnaus, missä me sanoin olla 22? Se saattaa olla joku toinenkin, mutta kuitenkin kannattaa olla varovainen partypokerin kanssa. Tässä tää softa on hyvin epäluotettava sinänsä, että jos on unreikkaa jostain turnauksesta, niin saat oikeasti 5 minuutin päästä huomata, että ei se unreikannutkaan. Hyvällä säkällä huomaat sen ennen kuin se turnaus alkaa. Tällainen päivä sitten. Katsotaan, että tykkääkö ihmiset yhtään vai ei niin. Lopetellaan tähän näin tältä erää. Moi moi!